Oh, ya to. Tak, ya toho. No, tak to slí na jen tak. Tää on niinku tarkoitus. Tällä sitten kato. Laitetaan, ei tarvita sokkaa, tähän käy kaikki kelkat. Tää on niinku vaan varmistuksen varmistus. Ready? In. Mutta ei muuten tänään mun solmut ei oikein pidä. Siirrä päivä dotkeen, no, mä ajotan takapihalle. Noo.